Huomenta Suomen kansa. Tänne me lähdetään with my fucking kili. Niki taas. Kohti... No mitä vittu. Kohti Tamperetta bro. Me ei oteta enää retakeja, koska sitä lähtee. Vittu joo, kello on 6:08, mä käyn nopea kaupassa. Mut lähdetään ajelle pikkuhiljaa. Keli näyttää ihan mainiolta. Paistelee aurinkoa ja tälleen ja Tampere Venä. Jee, Tampere Venä. Mut joo. Lähetään. Brrr, meininki. Lähdettiin just JKL. Niki söi se ampolla tälle perus. Perkele. Mitäs mäikään teki? Kertokaa vaikka kommenteissa, että mitä teille kuuluu. Päivän plääni. Käydään Tampereella kuvan musavideo. Bro, vittu mun päälle on tyhjä. Häh? Tilanne onneton. Oli miljonääri. Käännä kortti nyt kameralla tänne päin. Toista ei näy täällä pinkoon. Joo, ei saa nähdä. Eikä tiedä mistä tää jää sun. Matka meni kyllä rauhallisesti. Tässä oli joku fucking, mikä se oli? Työmaa, homma. Jengi vähän bygitti siinä. Mut muuten Kuopiosta Jyväskylä ihan chilli. Kohta me nähdään yksi tärkeä äijä. Tosi tärkeä äijä. Tarvitsi käydä kaupassa. Mulla on kyllä kaikki mitä mä tarvitsen. Ja mullakin. Joo, matka jatkuu pikkuhiljaa. Yes sir. Pikkuhiljaa. Maljat sille. Kertokaa kuka muu tekee tälle, että ennen kuin rupee tankkaan, niin kato ainakin 7 kertaa, että on se oikein. Bro. Ei kukaan tee noin. Vittu. Ei kukaan tee noin. Mä oon niin vainoharhainen, kun mä laitan vaikka jonkun vittu dieselin koneeseen. Vittu, aika järkevää vittu. Bro, 98 vaan suora käteen ja tikkaa sinne, niin se on kyvy. Ei oo niin. Vittu auto vittu stereoideilla jumalauta. Joo. No näihin renttaleihin pitää laittaa steroidia. Renttaleihin pitää laittaa kuulemma. Mä kuulin huhu, että rental-kaaret on kyllä yleensä tankit täynnä. Joo. Älä pidä kamera. Oi! Mut blessattiin. Perkele! No sieltähän ne Jyväskylän äijät. Oi vittu, mä kuvasin melkein joku perse. Ei helvetti, sorry chat. Ei ollut tarkoituksellista. Täällä ei oo mitään OF. Paitsi jos te heitätte vähän rahaa. Oi vittu. Nyt pitää olla esittää Ninonjo, että ei saa paljastaa, että mä kuvasin. Eli sattuu, kaikille sattuu. No miten se tuijottaa meitä? Shoutout se. Perkele. Alright. Nyt pika pitstoppi Jyväskylässä. Tankattiin auto. Seuraava stoppi. Yllätysvieras. Tänään gruntaan sen debyytti. Mikä vittu se sana olikaan? Debyytti. Vittu. Antaa olla. Kyllä te hiffa siitä saattaa. Antaa olla. Ja sit tuolla ABClle näytetään peukut niinku siinä logossa. Kiitos palveluksesta. Palveli hyvin. Kyllä. Joo. Jyväskylä, we here. Ei. Kuulin huhua, että täältä on meidit joko freestylemalla, tekemään räppi tai pelaamalla korista. Joo, ei oo muuta tapaa. Huhujen mukaan. Tänään testataan, että miten me päästään täältä pois. Mä saan
Vasaa me ollaan tulossa. Hei, joku catchattiin pahemman kerran. Frito äijä! Frito äijä. IK on active näköjään. Mutta matka jatkuu ja soit mä tykäsin. Ei, mä tykkäsin. Mä tykkään kun mun tili nousee balanssiin. Mä tykkään kun mun tämä hoitaa mineksi. Mä tykkään kun se on ottanut sen tavaksi. Mielipiteitä Jyväskylästä. No Jyväskylä on kyllä, mä oon käynyt täällä pari kertaa, tää on meidän kaupunki. Yes, Jos käydään enemmän. Yes, sir. Varsinkin jos on syytä käydä. Mä kerron niitä. Siellä heitettiin faktaa. God damn, hienot näkymät. Joo, tästä faktaa. Varsinkin mä muistan pimeällä, täällä on LED-valot aika hyvin panostettu. Suomi on kesäisin niin kaunis maa, kuin talvisinkin, mutta silloin on kylmä. Tästä mä fakkaan. Toi on niinku aito meininki. On kyllä kaunista ja vihreätä. Kesän alku tulossa. Kyllä. Aito siis alussa. Yes sir. God damn. Mikä meininki? Jengi parkkeeraa vittu mopoi vittu puun alle. Mitä tää Jyväskylässä tapahtuu? Jumalauta äijä hei. Onks täällä mukaan näin kalliit parkkipaikat? Perkele. Jumalauta. Shoutout toi äijä, joka juoksee tuossa. Respect. Mä kannatan urheilua. Tää on aito urheilija. Kyllä. Kova mentaliteetti. Milloin me nähdään Archie X VJ bro. Laittakaa kommenteihin. Spämmikää VJX Archie. Niin kauan kunnes VJ vastaa. Laittakaa tykkäyksiä niihin kommentteihin. Se on vaan teille tällainen pari minä homma maksimi. Ja meille se tarkoittaisi paljon enemmän. Ja silloin syntyy ne hitit. VJin kanssa musta tuntuu, että menisin tyhmäksi. Yes sir. Tyhmäksi. Tää ei laittaisi, tietsä, paas. Ei laittaisi mitään. Paas. Siis laittais motivoitua, tuo olisi vaan oman tason meininki. Niin no. Nuoret nälkäiset haluu tehdä lisää. William myös, bro. William, jos sä sainaat. Ei lähetä kiirettiä, Okei. Ei lähetä kiirettiä. Willi se oli really no cap. Mä killi. Bro, miks toi Volvo-kuski hakee rooli? Mulla on kumminkin rentteli, mä en voi rikkoa. No niin, tänään kuulee, että paljonko S3 Audi rental vuokra maksaa. Vuokra maksaa. Bro, onneksi mä oon vuokra-antaja, niin ei maksa mitään. Come on. Ei näistä mitään kisaa oo Fordit. Ai. Mä en tiedä yhtään missä vittus me ollaan. No joo, täällä me ollaan vasta suunnistelemassa. Onneksi yläasteella oli suunnistusta, niin vähän jäi jotain mieleen. Ei mitään. Mä katson vaan karttaa ja mä ajan eteenpäin. ei meillä ei tee kivi ajoa. Ei, sulla on väärä kaista. Kartan lukeminen on kyllä... Ei vittu ei ollakaan. Ei kun vannu me olla vittu! Oi vittu! No! Aika voi täältäkin. Ai voi. Ei voi mitään. Fucking hell. Pääsit vlogin Siinä on iso taikuri. Kiitos paljon vielä siitä mun videon editoinnista. Ei mitään. Oi, siinä on taikuri. Eli siinä Oi ja drippi. Joo. No niin, nyt se matka jatkuu kohti päälocation. Shoutout Hena. Ja
Nyt ajetaan Tampereelle vielä pari tuntia. Sahkataan karkkiksi, niin? Yeah. Lakin. Yeah. No, kattokaa toi Wix. Ja kaikille tiedoksi, mä ajan kuvaessani videota. Mä ajan, mut mä en kuva. Mulla on, joo. What? Bro, what are you talking about, man? Joo. Yeah. Se oli vaan mä, joka oli koko ajan kuva. Joo. Archie. Proofi. Joo. Siinä on Himos. Shoutout Himos. Tuolla kuulemma tehtiin meininki. Puheen mukaan. Turisti ja sen sakko, veli. Damn, bro. Mikki tippuu veteen. Turisti nappasi biisin muuta kuin sanoo. Oi. Mun city. Live-reaktio biisille. Yeah, first time. Pelkän ette kätsää, lippineisin niinku Batman. Nostelen kadulla korvan takana mun sätkää. Valmiin paikkerit, vaikka ja prätkää. Turhaan tulla kohta prässää, koska tää on mun city. Helsinki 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 mun nimi. Elo sinne, mut mä pidän setin tiukkaan. Kauhean tiukkaan, sä tuut jälkiliukkaan. Heti ettei, et me teki Anks pittaa. Täs naari prässiva kulutun. Helsinki mun city. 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 Helsinki mun. Bro, rehellisesti toi biitti oli vitun sairas. Kuka sen teki? En mä tiedä. Mä en tiedä kuka teki, mut joku tekijä teki. Sen mä tiedän. Ai. Bro, toi biitti, mä koko ajan, tai ainakin mä olin koko biitin ja biisin ajan tälle vaan. We was Bobby Head biitin mukaan. Vittu, god. Mut joo. Anks pittas asiaa. Joo, Pelkin liukkaa fakta. tuolla mun sisään. Aina Tuolla laittaa mun päät ripeen. Olo, kuuliks moi? Jep, Anks pittas. Turisti sliders on the beat. Vitun paasti. Se oli niinku vesi siinä veivissä. Joo, vitun paasti. Oli Alright. Yeah. Ländettiin nyt käydään Ratinos nopea kattoo vähän kledyä tälleen. Sit mitäs vittua? Sit me mennään fiksaa Nikin hiukset nopea. Yeah. Ja näin. Let's get it. Mentiin. Confident my head. Yeah, mentiin. Mis vittus mun lompakko? What the fuck? No tää. Kaikki kamat messiin, bro. Oi vittu. Voi sanoa, että on miehelle persehelle. Hoos. Ai että shoutout Tampere, bro. Kävin nopea. Vähän safkaa, bro. Ja juoma. Hyvä keli tää. Heti äsken ennen ruohakuu Nikin jonnekin vittu barberiin. Nyt mä käppäilen sinne ja sit mä safkaa tälle. Nyt ollaan back in motion. What the fuck? Yeah, Nikin fiksattiin, bro. Uusi mies, uudet kujat. Jos ei oo Kamera. parturin jälkeen, miksi vittu sinne pitäis mennä? Mulla on vittu, mä oon kuolematon tänne. Yeah, nyt lähdetään pikkuhiljaa pelipaikalle niin sanotusti. Et kohta päästään tekemään sitä meininkiä, minkä takia tänne ollaan tullut vittu. Fucking hell. Herätty vittu aikaiseen kohta haluaa. Musta tuntuu legit, että me ollaan ollut vitun pitkään hereillä. Tuntuu, että on ollut jo toinen päivä. Yeah. Ai, on se elämä hieno. Sitten kunto on aina ollut kaikki on vitsi. Jep. No. We working. In the morning and in the night.
Tänään mä oon director, mä istun ja kuvaan, koska mun selkä on paskana. Wide by quality production. Kuvaan tälleen. Jaikku, voiko se liikuttaa mua? Voiko se liikuttaa? Niin. Smooth operator. Ei, sä oot vähän paska kuvaa. Mitä vittua jätkä? Näetkö sä mihin tää kamera menee koko ajan? Ihan päivä. Ei motivoittaa siellä. Smoking. Blah blah blah. Yhdistääkö meikäläinen? Puhelin on tuolla laturissa. Mä voin yhdistää. Bombokla. Behind the scenes. Yeah. Saada mene vittu siitä majasta. Ei, mulla on 8K-kamera vittu. Vittu ei mua kiinnosta vittuakaan. Lähekkää just 8K. Joo. Vitsaili. Älä helvetistä. Se on niin mustaista näytöstä oikeesti. Ui, today we don't smoke weed, we smoke just... Kuka hotboxista tää vittu studio ei? Mulla auta. Haluun tätä sobe. En ollut sobaa pitkässä aikaa. Now we take some snooze. We take some snooze. Yeah! Tää lämmitellä. Eminem Ja jos ote lipe, jos ote lipe kiinni, otan uudestaan. Jos mä tipun takas, nousen uudestaan. SUV-vippi vaihto suurempaan. Me tätä soundi muutetaan uudempaan. Amille, ne kutsu trendiks tätä swagia. Moikka ohitte kun mä haen mun bagi. Hinta nousuu, on kallis meidän tagi. Nälissäni, homma käsissäni, humble life on valintani. You win my moves, koska mä menen vasta rules. Näytän takas love, silloin wife is shoes. Ne kutsu trendiks tätä swagia. Moikka ohitte kun mä haen mun bagi. Hinta nousuu, on kallis meidän tagi. Nälissäni, homma käsissäni, humble life on valintani.